katsoa minunkin puolestani. Olen Heijosen Anu Paltamossa HYTE-koordinaattori, joka varsinaisesti työskentelee kansalaisopiston suunnittelijaopettajana, jolle on sitten ympärty tämä koordinaattorin homma, plus sitten liikuntavastaava. Tämmöisellä moniammatillisella puolella. Mä oon ollut hyvinvointityössä tässä ryhmätyössä niin 2013 vuodesta alkaen. Alun perin olin työparina ja sitten vuodesta 2016 olen ollut sitten HYTE-koordinaattorina. Ja meillä kunnanhallitus on perustanut HYTE-koordinaattorin tänä vuonna. Tai siis olen tuosta lähtien ollut 14.3.2016 alkaen olen ollut koordinaattorina. Sitten kunnanhallitus on nimennyt tuon HYTE-työryhmän kesällä, johon kuuluu sitten meidän johtoryhmän jäsenet, jota on pikkusen vahvistettu sitten niin niillä muilla toimijoilla. Eli olemme saaneet sinne varhaiskasvatuspäällikön, hyvinvointikoordinaattori on minä, sitten meillä on tieasioista ja liikuntapaikoista vastaava rakennusmestari, sitten meillä on kunnanhallitus, hallituksen edustajat on myös mukana. Eli kunnanhallituksesta tulee sitten. Ja sitten meillä on sotesta on saatu kaksi nimettyä henkilöä, eli Saarku Kesiellä ja sitten on kansanterveyshoitaja. Ja puheenjohtajana toimii hallintojohtaja. Sitten meidän edellisen hyvinvointikertomuksen pohjana on tämä meidän tervatynnyristrategia, josta on sitten nuo painopisteet haettu. Ne löytyy pikkuhiljaa sieltä, kun lähtee katselemaan, mutta tuohon ei sen enempää. Eli meidän edellisen hyvinvointikertomuksen painopisteitä on tuolla nuo elinvoima, työllisyys ja yrittäjäisyys, johon sitten tulee tämmöistä, että tavoitteena on koulutuksen tai työelämän ulkopuolelle jääneiden nuorten aktivoiminen, pitkäaikaistyöttömyyden väheneminen ja työmahdollisuudet kuntalaisille. Ja suurena tavoitteena työttömyys alle Kainuun keskiarvon. Sitten toisena tämmöisenä painopisteenä on osallistuva kuntalainen kaikissa ikäryhmissä. Ja siellä on tämä yhteisöllisyyden tukeminen. Tuetaan ikäihmisten kotona asumista. Kolmantena painopisteenä viihtyisi ja turvallinen elinympäristö. Ja siellä tavoitteena arjen turvallisuuden ja viihtyisyyden parantaminen yhteiseksi asiaksi kaikille. Ja sitten ylläpidetyt ja huolehdut harrastusmahdollisuudet ja harrastuspaikat. Kolmantena hyvinvoiva kuntalainen. Ja siinä haetaan systemaattista ylisektorista mielenterveys- ja päihdeongelmien ehkäisyä ja varhaista tukea. Ja omaehtoista terveyden ja hyvinvoinnin edistämistä. Suuria tavoitteita. Haasteena koetaan sitä, että saadaan nuo kaikki hyvinvointityöryhmän henkilöt sitoutumaan siihen työhön. Tekemään sitä työtä ja oivaltamaan, että se on normaalia kunnan toimintaa. Ja sitten me ollaan tuommoinen pieni kunta, meillä on tosi vähän henkilökuntaa, meillä on moni, tosissaan niin kuin, moni tekee monia asioita. Ja tuntuu, että siellä on aina niin kuin, samat ihmiset tekemässä asioita. Mutta kuitenkin niin täytyy tehdä vähän eri sektorita niitä. Ja yksi mikä on, niin minun työkuvahan on hyvä esimerkki, että aina koen pikkusen olevani outona lintuna jossakin. Ja sitten kolmantena meillä on tuon kolmannen sektorin mukaan saaminen, eli järjestöjen saaminen mukaan tähän HYTE-työhön. Tämä olisi tosi tärkeää, että sieltä saataisiin apuja. Mutta sielläkin on sen, että joutuu monesti järjestöt. Siellä on samat ihmiset tekemässä useassa järjestössä töitä. Ja sitten, että he tekevät sitä järjestöjen työtä, ja heillä ei ole enää niin intressejä tehdä kunnan kanssa yhteistyötä välttämättä niin paljon kuin toivoisin. Nyt onnistumisia. Eli hirmu hyvä on ollut tämä meidän yhteinen työryhmä, josta saadaan tosi paljon apuja, saadaan tukea toisillemme, voidaan antaa tukea kaverille, voidaan soittaa, jos tulee ongelmia, niin
voidaan kysellä niitä. Sitten tämä työparisysteemi on tosi hyvä, eli saadaan sitä tukea sitä omalta työparilta, ei olla yksin toimimassa ja saadaan vähän sen innostusta siihen, että yksin puurtaminen on tosi tiukkaa tehdä tätä. Ja sitten tulee se tunne, että teenkö minä tätä yksin, onko tämä minun tekemä vai? Sitten tämmöisiä, mitä on tullut sieltä, niin meillä on tämmöinen Paltamon puhtaaksi päivä, johon osallistuu kunnan henkilökunta, koulu, yhdistykset ja kaikki mahdolliset systeemit tai kaikki mahdolliset henkilöt siitä kunnasta. Se on yhden päivän aikana. Sitten meillä on kesäisin ollut näitä rannalla piknik-konsertteja, se on ilmaiskonsertteja, joihin kaikki periaatteessa pääsee. Siinä samalla on ollut toritapahtumaa, ovat olleet tosi suosittuja. Ja tänä kesänähän meillä oli sitten Einoleino festariviikko, jossa oli myös sitten eri tavalla tapahtumia, että viikon aikana sitten useita kulttuurijuttuja. Sitten meillä on ollut maisemahakkuut, jotka alun perin aiheutuivat pientä närää ihmisissä siellä. Oli sitä mieltä, että meni liian aukeaksi, mutta siellä silmä alkaa pikkuhiljaa tottumaan siihen, että näkee ympärille siellä. Ei ole enää ramsistuneita metsiä, jotka siellä häiritsisivät. Et sekä Paltamon kirkonkylällä että Kontiomäessä tehtiin näitä. Sitten on nyt kevään aikana tuli tämmöinen ilmainen kuntosali lukiolaisille, eli lukiolaiset saavat käyttää kuntosalia, kun lunastavat niitä pantin, jonka he saavat sitten takaisin. Panttirahan saavat takaisin sitten, kun opettavat. Eli se on sen lukion aikana käytössä. Mikä on tosi hyvä. Meillä ikäihmiset pääsee täällä, on päässyt jo heti kuntosalin perustamisesta asti ilmaiseksi kuntosalille. Sitten me ollaan vielä mukana hankkeessa, eli meillä on tällä hetkellä menossa tämmöisiä hankkeita, että liikuntaa enemmän tekevät, eli laatua varhaiskasvatukseen, tämmöinen laavahanke, jossa on puoliaikainen henkilö nyt kesäkuun alusta vuoden loppuun. Todennäköisesti haetaan vielä jatkoa sille. Sitten oli tämmöinen PAHE-hanke, eli Paltamon henkilökunnalle hyvinvointi- ja liikuntahanke. Se oli vuoden 2016 aikana vain, että se ei jatkunut sitten sen jälkeen. Sitten me ollaan mukana näissä kärkihankkeissa, eli voimaa vanhuuteen tutuksi ja tavaksi, ja Resote-hankkeessa. Ja sitten ihan käytännön hyvinvointia, eli meillä on tulossa lauantaina tämmöinen Voi hyvin luonnossa -tapahtuma, jossa meillä on aika paljon järjestöjä mukana. Vaaran talolla kuljetaan hyvinvointipolkua, jossa on kaikennäköistä kivaa nähtävillä ja koettavissa. Tervetuloa katsomaan, mitä siellä on saatu aikaan.